Manu Honkanen 4-1 voitto Ässistä. Millainen matsi tänään Hakametsässä nähtiin? No aika rauhallinen tempo ainakin oli pelissä, että varmaan vähän joulun näkyi siinä, että ehkä äijät ollut ehkä niin hyvällä jalalla kuin normaalisti, mutta 3 pistettä meille ja se on tärkeintä. Pelitapahtumiin nähden, paljonko Ässillä oli paikkoja, paljonko meillä oli paikkoja, niin tänään oli ainakin viimeistely aika tylyä. No onneksi oli, että tässä hetki sai muutaman läpiajan ja hyviä paikkoja, mutta onneksi Teemi oli loistava maalissa ja piti meitä niinä hetkinä pystyssä, niin sitten tehtiin itse muutamasta paikasta ja saatiin voitto. Sullekin tänään kauden eka kihautus, niin miltä tuntui maaleilla kotiyleisö edessä? No totta kai se on kiva tehdä maalia, onhan tässä nyt hetki mentykin liigan puolella ilman maalia, että kiva se aina onnistuu. Siinä hetkessä niin oli aika semmoinen tahtomaali teidän triolta, niin käy vähän sitä osumaa läpi. No taisi olla itse asiassa Jasu Juhani, ketä sieltä maalin takaa pelasi hyvin siihen maaliin eteen. Ja ripari tuli vissiin Sepulle ja Sepu antoi hyvin vielä mulle ja sitten oli helppo tehdä sitten maali. Mitä se kertoo Tapparan tämän hetken tilasta ja uskosta, kun tosiaan esimerkiksi toisen erän alku, niin aika purjeissa oltiin ja sitten vastaus kuitenkin siihen oli, että maltti piti ja pari paikkaa ja pari maalia. No kyllähän se kertoo tämän joukkueen hyvyydestä, että heikollakin hetkellä jaksetaan puolustaa kärsivällisesti ja sitten kun saadaan itse ne muutamat paikat, niin tehdään niistä todella tehokkaasti. Se on hyvä joukkueen merkki.